Morjesta teille kaikille, Sonepi tässä. Ja tänään tulee video, ja ette varmaan odottanut tältä päivältä videota. Ja ihan tämän videon alkuun varmaan huomaatte mun hiukissa jotain uutta. Eli mä kävin siis tänään parturissa, koska moni te sanoo, että siisti tukkas tai siisti hiukses. Tai niin, laita hiukses kuntoon. Ja nyt mä kävin siis tänään, meillä on huomenna koulukuvaukset, niin sen takia kävin laittamassa hiukset kuntoon ja leikkasin tosiaan jälleen ananakseen. Koska ne mun hiukset tuli jo liian pitkät, niin päätin vaihtaa taas tähän lyhyempään hiustyyliin. Nyt mulla on jälleen mun rakas kuvausvalo täällä antamassa mulle hyvää valoa tähän videon kuvaukseen, mutta ei siinä muuta. Mennään vaan tämän videon aiheeseen. Juu, eli siis tämän videon aihe on Bottle Flip Part 2, eli mä tuun heitteleen bottle flippejä ja tänään me ei heitellä itse asiassa pullolla, vaan me heitetään purkilla. Ja se purkki on nyt tuo keittiössä, mä käyn sen kohta hakemassa, mutta täällä mun huoneessa on hyviä tasoja, mihin me voidaan niitä nyt heitellä. Ja pidemmä puhetta, eiköhän vaan aloiteta tää video. Ja nyt kun aloitetaan tää, niin mä haen tuolta keittiöstä sen purkin, niin mä näytän sen teille, mutta nähdään aivan pian. No niin, tuolla on tosiaan meidän purkki saatu tänne ja meillä on tänään tämän näköinen purkki täällä, eli tää on suolapurkki, täällä on vielä suolaa, kuten kuulette. Ja tässä on ihan tasapohjainen korkki, eli tällä pystyy tosi hyvin heittämään korkilleen. Ja mä valittiin tämän siksi, koska nyt, tai esimerkiksi semmoisella muovipullolla ei voisi heittää johonkin tommoselle korkealle pinnoille. Niin tää pikkunen kätevä juttu on tähän oikein hyvä. Ja mä oon tällä vähän kokeillutkin heitellä, niin tää on ollut aivan loistava tähän. Voidaan ihan ekaksi aloittaa sillä, että tonne mun pöydälle, mikä nyt tässä näy, jos saatais nyt vähän laskettua. No mä en nyt viitti, koska toi kuitenkin tippuu tossa, mutta voidaan aloittaa sillä, että viedään kamera tohon pöydälle tai tohon pöydän kulmaan, niin aloitetaan siitä ensimmäisellä bottle flipillä, mutta nähdään aivan kohta. No niin, tuolla on tosiaan tässä mun pöydän kulmalla ja tosiaan toi leikkari on ehkä vähän tuossa edessä ja tää laatu on aivan hirveä. Mutta siis kuvakaleja tuonne taakse. Mutta tosiaan ensimmäinen bottle flippi ihan tähän tasaiselle alustalle lähtee tästä. Yritetään eka heittää korkille. Yhy. Siinä on. Siinä on ensimmäinen. Täällä on tosi helppo heittää korkilleen. Mutta sitten voidaan ihan normaali bottle flippi. Yhy. No. Ei. Ei. Se on siinä! Se on siinä! Siinä on ensimmäinen bottle flippi tähän pöydälle. Heitetään vielä kerran korkilleen tästä. Ei. Se on siinä. Ja näp perään. Noin, hyvä. Mutta mä keksin nyt seuraavan tommosen pinnan, mihin voidaan heittää, mutta nähdään aivan kohta. No niin, nyt ollaan tosiaan täällä mun yhden hyllyn edessä ja tässä näkyy mun hieno Amerikan auto, älkää nyt välittäkö niistä. Ja tosiaan mä nyt täältä kaukaa heitän, tai yritän heittää tähän näin sitten flipillä. Oho, nyt se tippu. Mutta tosiaan yritän siis täältä vähän kauempaa heittää tohon, mutta katsotaan mitä tässä tulee. Ensimmäinen heitto. Ei. Se on siinä, siinä on nätti bottle flippi. Sitten voidaan heittää, yritetään heittää korkilleen. Ei. Ei, vitsi. Ei. Vitsi, se jäi melkein. Ei. No, ne yritetään vielä ihan silleen, ettei me korkilleen. No, nyt ei sitten onnistu taas mikään. No ei, hyvää päivää. No, se oli just jäämässä. Ei. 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 Joo. Toisaalla luvan viimeinen. Sitten voidaan etsiä jälleen uusi pinta, mihin mä heitän, mutta nähdään aivan kohta. No niin, sitten ollaan seuraavalla pinnalla ja mä nyt yritän jotenkin täältä näin puhua. Eli ihan perus parketti lattialle koitetaan nyt saada tää. Ja tästä ensimmäinen heitto mä yritän nyt täältä aika kaukaakin tuohon heittää. Ei. Ei vitsi. Nyt korkille. Ei. Siis miksi se ei jää? Se ei enää yksinkertaisesti vaan jää. Siinä on.
No, heti meni korkilleen. Sitten yritetään ihan... Ei. Nyt please. Ei voi olla. Hyvää päivää. Ei. Vielä yksi. He, odotetaan tähän vielä. Tämä on viimeinen. Siis tämä on viimeinen. Oi, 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 oi. Näittekö, miten se meni? Nyt on kyllä pakko sanoa, että... Nyt oli kyllä hieno bottle flippi. Mutta nyt mennään katsomaan, onko tuo keittiössä joku hyvä pinta, koska tässä mun huoneessa ei oikein ole enää mitään. Joten vaikka mä sanoin videon alussa, että pelkässä mun huoneessa, niin ei nyt mennäkään, vaan mennään katsomaan, onko keittiössä joku pinta. Mutta nähdään aivan kohta. No niin, tullaan tosiaan keittiössä ja älkää välittäkö, jos täällä taustalla kuuluu ääniä, koska meidän telkkari on päällä ja täällä muutenkin kaikki puhuu, joten älkää siitä välittäkö. Ja nyt olisi sitten vähän haastavempi, eli tähän juomalasin päälle pitää nyt saada sitten heitettyä bottle flippiä. Ja nyt tulee sitten jo niin haastava, että saa nähdä, että miltä tässä tulee. Ensin yritetään saada korkilleen ja sen jälkeen sitten ihan flipillä, mutta aloitetaan sillä, että yritetään korkilleen. Oi, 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 oi! Miten meni noin helposti? Miten meni noin helposti? Siis ei voi olla totta. Mä yritin mun huoneessa varmaan niinku 5 kertaa niinku saada korkille ja niinku ekalla juomalasin päälle vielä. Ei hyvänen aika. Jos niinku normiflippi menee ekalla, niin en tiedä. En kyllä sen tiedä. No niin, sitten normi. Nyt ei siis korkille vaan normiflippi. Yi vitsi, jäi melkein. Ei. Ai nyt se ei se osunut. Ei, se pomppi siinä lasin päällä jo. Ei. No mä en edes osunut siihen. Vitsi kun se pomppi. Ei. No sinne meni kuitenkin pystyyn. Sinne meni pystyyn. Se meni lasin kautta, mutta ei jäänyt lasin päälle. Uudestaan. Oi, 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 siinä, siinä, siinä on. Vähänen, on aika lähellä, ettei tippunut, kun huomattiin, että tämä pohja tulee vähän ohi, mutta ai, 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 kylläpä meni hienosti ja vielä yksi kerta korkilleen. Ei voi, siis mitä, mitä, mä sanoin, että nyt korkilleen ja sitten menee, siis ei. Juu, kyllä meni aika hyvin tähän juomalosinkin päälle. Voitais ottaa tähän loppuun vielä joku yksi pinta. Ja nyt otetaan joku mahdollisimman haastava vielä, mutta nähdään aivan kohta. No niin, nyt on tosiaan video viimeinen pinta tässä. Ja tää, en mä nyt tiedä, onko tää niin vaikea, mutta tää on tää meidän, mikä tää nyt on tää... Tämä. Siis miksen mä muista tätä, tämä pöytä nyt, mikä tässä on. Odottakaa nyt, mä pätkäsen tän, kun mä en nyt yhtään muista tätä, ottakaa ihan hetki. No joo, ei täällä ollut mitään nimeä, mutta siis tämmönen taso tää vaan on, tai tämmönen muuri, te ette nyt näe, mutta tämmönen muuri tää on. Ja tähän on sitten tosiaan tarkoitus heittää, ja tähän on aika leveä, tai no ei ole leveä, mutta tää on sillä aika korkea. Mä voin ekan heittää vaikka täältä ennen, että te näette paremmin. Tästä lähtee videon viimeiset bottle flipit. Tästä ensimmäinen yritetään saada korkilleen. Ui, mennä tippua. Ei. Oi, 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 oi. En tiedä, menikö jopa tuplat. En tiedä, mutta korkilleen meni. Sitten... Yhy, se kaatu. No. Nyt ei mene. Oi, oi, mennä siellä tuohon korkilleen. Joo, siinä on. Nätisti meni. No. Ei. Nyt alkaa olla aika helppoa. Koko ajan menee korkilleen. No. No. Oi, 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 oi. Nyt teidän on pakko nähdä tämä. Nyt teidän on pakko nähdä tämä. Miten... Ihmeessä tämä tippui tähän. Tää tuli aika hienosti alas. Tuli vaan näin. Oho. No. Tippu tähän vaan tälleen. Ja se on siinä. Ja tää bottle flippi video alkaa olemaan tässä. Mennään vielä tuonne mun
huoneeseen, tai mä menen huoneeseen lopettamaan tämän videon, mutta nähdään aivan kohta siellä. No niin, nyt ollaan tosiaan täällä mun huoneessa, ja tämmönen potleflippi-video. Tällä kertaa multa pyydeltiin tätä, niin tää oli todella hauska tehdä, ja mä voin vaikka tehdä part kolmosen, tai siis osa kolmosen, mitä se nyt haluaa sanokkaan. Mutta voin tehdä tosiaan osa kolmosen, laittakaa peukut pystyyn, jos haluatte lisää näitä, tai laittakaa tonne alas, jos halutte, niin peukut pystyyn. Tai itse asiassa laittakaa mieluummin tonne alas, haluatteko lisää näitä. Mutta peukut pystyyn kanavatilaukseen, muutaman oikeastaan tarvitse, hyvä kommenttikin aina kelpaa ja kohtaan. 100, ei kun siis 1000 tilaajaa, nyt on 950, 90 nyt on tai jotain. Kohta ollaan tonnissa ja sitten mä aion tehdä jonkun oikein kunnon spessun. Mutta tilatkaa ehdottomasti kanava niin, ettei jää mistään seuraavasta sisällöstäkään paitsi. Niin, kiitos kun katsoit videon. Se oli Eevi tässä. Nähdään ensi videossa ja moikka!